Yhdyskuntajätteiden kokonaismäärä Suomessa vuonna 2018 oli noin 3 miljoonaa tonnia. Suurin osa jätteistä hyödynnetään uusien tuotteiden raaka-aineena tai energiana. Yhdyskuntajätteistä hyödynnettiin noin 99%. Materiaalina hyödynnettiin 42% ja energiana 57%. Ainoastaan 1% loppusijoitettiin kaatopaikalle. Suomessa on jätelaki, joka velvoittaa lajittelemaan jätteet. Jätehuoltoa ohjaa etusijajärjestys. Ensisijaisesti on pyrittävä välttämään jätteen syntymistä. Jos jätettä syntyy, se on valmisteltava uudelleenkäyttöä varten tai uudelleenkäytettävä. Ellei uudelleenkäyttö ole mahdollista, jäte on hyödynnettävä ensisijaisesti aineena ja toissijaisesti energiana. Kaatopaikoille jäte voidaan sijoittaa vain, jos sen hyödyntäminen ei ole teknisesti tai taloudellisesti mahdollista. Suomen kotitalouksissa jätteet lajitellaan 7 eri jätejakeeseen. Muoviin, metalliin, lasiin, paperiin, sekajätteeseen, biojätteeseen ja kartonkiin. Mitä biojäte tarkemmin sanoen on? Biojätettä ovat esimerkiksi kaikki keittiössä syntyvät kompostoituvat jätteet, kuten hedelmien, vihannesten ja juuresten kuoret, ruoantähteet, pilaantuneet ja kuivuneet elintarvikkeet, kahviporot suodatinpapereineen, talouspaperit sekä kasvit multineen. Biojäte on orgaanisista aineksista koostuvaa eloperäistä jätettä, jonka seurauksena se hajoaa. Hajotessaan biojätteestä vapautuu maaperään ravinteita, esimerkiksi fosforia, typpeä ja humusta. Suomessa kotitaloudet heittävät ruokaa vuosittain roskiin 120–160 miljoonaa kiloa. Tämä vastaa noin 7800 rekka-autollista ruokaa. Jotta tehokas syntypaikkalajittelu olisi mahdollista, jokaisella jätejakeella täytyy olla oma keräysastiansa. Lajitteluastiat kannattaa laittaa mahdollisimman helposti tavoitettaviksi ja sopivan kokoisiksi. Kodin biojätteen voi esimerkiksi kompostoida. Biojätteestä saadaan kompostimultaa, jota voi käyttää puutarhan hoidossa tai viherrakentamisessa. Kun biojäte kompostoidaan, sekajätteen määrä vähenee. Kiinteistöstä kerätty biojäte toimitetaan käsittelylaitoksille, jossa se käsitellään joko kompostoimalla tai mädättämällä siten, että metaani ei vapaudu ilmakehään. Yksi Suomen suurimmista biojätteen käsittelylaitoksista sijaitsee Espoon MS-suolla. MS-suon käsittelylaitoksella biojätettä käsitellään päivittäin yli 200 tonnia. Me yritämme saada ensiksi niin paljon energiaa sitä biojätteestä irti kuin mahdollista. Se tarkoittaa, että me tuotamme biokaasua. Ja biokaasua muutetaan heti paikan päälle omalla kaasuvoimalalla sähköksi ja lämmöksi. Sähkö menee verkkoon ja lämpöä käytetään tällä alueella itse. Ja sen jälkeen kun kaasu on otettu irti, sitten kompostoidaan vielä tämä biojäte ja mädätte ja siitä syntyy komposti, joka on maanparannusaine ja lannoite. Ensimmäinen vaihe on se, että kun biojäte on usein kerätty busseissa, että pyritään avaamaan ne bussit. Meillä on sellainen repiä murskain siellä. Sen jälkeen se seulotaan ja jaetaan 2 osaan. Hieno biojäte menee biokaasutuotantoon ja karkkea menee suoraan kompostointiin. Jätteen poltonkaan ei kannata viedä kovin paljon biojätettä, koska biojäte on hyvin märkä, siellä on 70% vettä. Tämä on yksi syy, miksi polttaminen ei kuulosta kovin järkevältä.
Toinen on se, että tämä orgaaninen aines, joka siellä on ja ne ravinteet menee jollain tavalla hukkaan, kun poltetaan se jäte. Ja kolmas syy on, että tämä polttaminen tekisi, että kaikki hiiltä, joka siellä on, poltetaan ja se menee hiilidioksidiksi ilmakehään. Ja kompostoinnissa on niin, että se orgaaninen aines muutetaan humukseksi ja humuksessa on aika paljon hiiltä, joka sijoitetaan sitten maahan ja se pysyy maassa. Että se on ilmastonmuutoksen kannalta myös järkevämpi, että hyödynnetään materiaalina se biojäte kuin poltetaan se. No, isoin haaste varsinkin siellä kompostoinnissa on tämä biojätteen kosteus. Niin kuin sanoin jo, 70% on vettä. Ja jokainen, joka on jo kerran kompostoinut kotona, tietää, että niin märkä massa ei kyllä kompostoi hyvin, koska kompostointi on aerobinen prosessi, missä pitää ilma päästä massa läpi. Ja meidän täytyy siis sekoittaa niin paljon kuiva ja karkea materiaali biojätteen kanssa, että se on varmistettu, että ilma menee läpi. No, ensimmäinen isoin virhe on, että laitteilla on aivan liian vähän. Se laitteluinto on vielä paljon parannettava, että me saamme tällä hetkellä noin 30% syntyvästä biojätteestä erilliskerätty. Toinen on, että meillä on jonkun verran vierasainetta siellä biojätteessä. Siis sellaista materiaalia, joka ei kompostoitu, tavallisia muovipussia, metallia, metallitölkkiä. Sellainen ei saa olla siellä biojäteastiassa. Pitäisi olla huolellinen, että sellaisia materiaalia ei pääse. Me pystymme kyllä poistamaan ne täällä, mutta se on työläs ja vaatii koneita. Ja riski on, että siihen lopputuotteeseen pääsisi myös sellaisia vierasaineita ja tämä ei saa tapahtua. Olemme kehittämässä tätä toimintaa koko ajan. Suunta on se, että saada sitä biojätteestä vielä arvokkaampia tuotetta. Nyt se on jo energia ja kompostia, mutta se voi olla jatkossa ihan mitä voi ajatellakin. Että on ajatus ihan suoraan saada sitä kemiateollisuuden raaka-ainetta, saada siitä vaikka rasvaa, proteiinia erikseen, saada siitä lääkeainetta. Että meillä on intressi siitä, että mahdollisimman tehokkaasti biojätettä käytetään tulevaisuudessa hyödyksi. Millä tavoin jokainen meistä voi vaikuttaa biojätteen määrään? Katso kaappiin ja tee ostoslista aina ruokakauppaan menteessä, älä osta ruokaa turhaan. Luota aisteisi, ennen kuin heität ruokaa roskiin, katso, haista ja maista. Tarkista tuotteiden päiväysmerkinnät, jotta ehdit käyttää tuotteet ajoissa. Älä hamstraa halpoja tuotteita, jos et ehdi niitä käyttää. Laita nopeammin pilaantuvat tuotteet jääkaapin etuosaan. Kuivahtaneita vihanneksia, hedelmiä ja leipiä voi vielä käyttää ruoan valmistuksessa.